No niin. BMW-homma taas tähän. Tässä on mun virtalukkoon pohja. Eikö se ole hieno? Tällä ei voi varastaa BMW noin kolme yhteen ja sitten tolla starttaa tuolla mustakeltaisella. Virtalukon pohja pitää vaihtaa kanssa. Ei keskitytä nyt siihen, vaan keskitytään SRS-valoon, mikä paikka on tuolla. Näytämme sen kohta. Kuinka se sammutetaan nyt? Tämä on 91-93 autoissa ohjeen mukaan, tiedon mukaan, ei ole kytketty väylään, niin se ei niillä koneilla onnistu. Ja me tehtiin nimeltä mainitsemattoman henkilön kanssa salapoliisityötä ja reenasimme salaa täällä näitä juttuja. Ja me tarvitaan nyt sellainen tämän mittainen johdonpätkä ja sekkakello. Me näytetään nyt, kuinka se sammutetaan se valo. No niin. Pistoke auki konehuoneesta, tämä. Ja sieltä pistetään tuommoinen hyppyjohto napojen 15 ja 19 väliin. Tossa kohtaa, siellä on numero kyllä ja tuossa. Ja nyt ei ole virrat vielä päällä. Johto on näin. Ja sekkakello tossa. Niin laitetaan virrat päälle 5 sekuntia johto kiinni. Sitten nypätään pois 5 sekuntia. Pistetään takaisin 5 sekuntia, pois 5 sekuntia ja sitten auto käymään. Niin SRS-valo sammuu. Elikkä pistämme autoon virrat, se ei siellä teillä näy. Virrat päälle nyt. Johto irti. Johto takaisin. Irti. Ja sitten käymään. Näin. Ja sisältä homma näyttää tältä. Virta. 5 sekuntia. Johto irti 5 sekuntia. Johto kiinni 5 sekuntia. Ja nyt kun otetaan johto irti, niin sen jälkeen käymään. Ja nyt pitäisi valon sammua. Näin. Hän on gone. Korjaus onnistui. Kiitoksia, näkemiin.